Leiriydymme tähän. Miksi se kimaltaa? Hä? Luonnon fosforia se vain on. Toi lyhty. Valvottaa mua koko yö. Se on saletti. Murkiin alle! Alkupaloiksi keesarsalaattia, simpukoita ja kiinalaisia hyvätullia. Niin ne halusi simpukoita. Senkin vaan syöt. Tästä saat, Milo. Lihaa huittes ympärille. Kiitos, Kuki. Rasvaista ja ravitsevaa. Tykkääks? Otahan lisää, hoju. Oot niin laiha, että jos seisot sivutta ja työnnet kielen ulos, näytät ihan vetskarilta. Ollaan oltu aika tylyä hojulle. Pitäisikö päästää se helpommalla? Joo, mikäs siinä? Hei, Milo, tulisit tänne istumaan. Minäkö? Sinne vai? No, sen kun tuut. Joku, kiitos vaan. Tarkoitan, siis on suuri kunnia päästä... Myyrä! Ole pahoillani. En voinut vastustaa. Etkö koskaan sulje tuota kirjaa? Joo, oot varmaan lukenut se 100 kertaa. Niin olen, mutta tässä ei nyt ole tolkkua. Koska siis tässä kappaleessa mainitaan ensimmäistä kertaa Atlantiksen sydän. Se voisi olla se voimalähde, josta tarut kertovat, mutta sitten juoni keskeytyy. Melkein kuin tästä puuttuisi sivu. Poju, lepää. Ylitöistä ei makseta. Tiedän. Joskus vaan innostun vähän liikaa. Mutta hei, eikö juuri se ole tärkeintä? Löydöt, ryhmätyö, seikkailu. Ellei sitten teitä houkuta ainoastaan raha. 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 Mä sano tohon raha. No siinä selvisi sekin asia. Onko niskassa kipuja? On joo. Loukkasin kai sen kun... Auttuko? Joo. Hei, mistä sinä tuon opit? Intiaanin poppamieheltä. Älä viitsi. Totta se on. Isäni oli armeijan lääkintämies. Hän jäi asumaan kansasin territorioon tavattua äitini. Ihan tosi. Jep, sai stipendin yliopistoon ja poppamiehen opit kotoa. Puolivälissä lääkistä syttyi sota. Yhtenä päivänä opiskelin anatomiaa luokassa ja seuraavana parsin jo ratsuväkeä rintamalla. Pääruoka! Kiitti kauheesti. Eipä hätiä. Tämä herkku vaan paranee vanhetessaan. Onneksi meni makuaisti jo männä vuosina. Eitkö meinaa pystyttää sun telttaa? Pystytin jo. Taitoni ovat kai vähän ruostuneet. En ole yöpynyt ulkona kuin, no, viimeksi isoiseni kanssa. En koskaan tavannut häntä. Millainen hän oli? Ai millainen? Hän oli minulle kuin oma isä. Vanhempani kuolivat, kun olin ihan pieni ja päädyin hänelle. Mitä? Kunhan muistelen. Kerran kun olin pieni, ylitimme yhden puron. Ja silloin näin jotain kiiltävää puron pohjalla. Se oli aito nuolen kärki. No, hän innostui siitä, kuin olisin löytänyt jonkun kadonneen kulttuurin. Vasta vanhempana ymmärsin, että se nuolen kärki oli vain fossiloitunutta pyrittikiveä, joka oli puristunut tasakylkisen kolmion muotoon. Teemme on niin sama. Kuule, Audrey, ei pahalla, mutta kuinka teini-ikäisestä tulee huippukalliin tutkimusretken päämekaanikko? Otin homman isän jäätyä eläkkeelle. Sinänsä huvittava, sillä hän olisi halunnut poikia. Yhden konepajan johtoon ja toisen keskisarjan nyrkkeilymestariksi. Mutta saikin siskoni ja minut sen sijaan. No... Mitä siskollesi kuuluu? Ei yhtään tappiota, ottelee mestaruudesta pian. Jotenka ajateltiin papan kanssa avata vielä toinen konepaja. Unohtuikos teiltä yöpaita? Nukun alasti. Paras käyttää näitä. Hän on unissa kävelijä. No mitä minun tulee, tykkää räjäytyksestä. Kuule Vini, kerros pojalle totuus. Perheelläni oli kukkakauppa. Me myimme ruusuja, neilikoita, kukka-asetelmia, mitä vain. Yhtenä päivänä mä tein ainakin 100 kukkavihkoa näihin tanssiaisiin. Kato, niitä kun lähdetään miehustaa. Ja jokainen, ne kysy, missä se on, onko se valmis, sopiko se mun pukuun. Se oli painajaista. Kuitenkin, naapurin kaasuputkeen tuli joku vuoto tai jotain. Pum! Ei enää sitä pesulaa. Leisi kaaressa näyteikkunan läpi. Se oli kuin merkki taivaasta. Silloin mä löysin itseni. Mikä on Myyrän tarina? Usko mua, poju. Et halua tietää. Audrey, älä kerro sille. Sun ei pitänyt kertoa mulle, mutta kerroit. Ja nyt mä sanon sulle, et halua tietää.